Terve! Tutustumme tällä videolla Vericatin uuteen Optimizer-sovellukseen, joka perustuu Vericatista tuttuun Force-moduuliin. Optimizer on erillinen ohjelmisto, joka toimii ilman Vericatin simulointipakettia. Optimizerin avulla voidaan helposti lyhentää kappaleiden läpimenoaikoja, pidentää työkalujen kestoikää sekä vähentää suoria työkalurikkoja. Optimizer toimii yleisimpien CAM-järjestelmien rinnalla, mutta sillä voidaan myös optimoida vaikka käsinkirjoitettua NC-koodia. Kävimme Espoon Omnialla koeajamassa kappaleen. Saimme siitä varsin positiivisia tuloksia. Katsotaan aluksi, miten työ tuodaan Optimizeriin ja käydään sitten tuloksia tarkemmin läpi. Katsotaan ensin MasterCAMissa meidän työstöratojamme. Ensimmäisenä meillä on 12 mm tappijyrsimellä tehty profiilirata. Tämän jälkeen ajamme 10 mm dynaamisella kovametallitapilla dynaamisesti kappaleeseen kuvassa näkyvät muodot. Siirrytään nyt Optimizerin puolelle katsomaan tarkemmin optimointiprosessia. Näemme kuvaruudulla Vericat Optimizerin näkymän. Vasemmalla meillä näkyy koneet, aihiot ynnä muut, keskellä meidän aihiomme ja oikealla on graafit, joihin kohta tulee sisältöä, kun käynnistämme optimoinnin. Määrittelemme aluksi kappaleen materiaalin, joka tässä tapauksessa oli S355 teräs. Kun olemme valinneet materiaalin, käynnistämme Opi NC-ohjelmasta toiminnon. Laitamme asetukset kohdilleen ja käynnistämme toiminnon. Vihreä katkoviiva, joka näkyy lastunpaksuusgraafissa, kertoo meille ohjelmiston tarjoaman käytettävän lastunpaksuuden, jonka mukaan voimme optimoida. Teemme kuten ohjelmisto haluaa, painamme resetointia ja käynnistämme itse optimoinnin. Taas ohjelmisto laskee hetken aikaa, jonka jälkeen meillä on koneelle valmis ajettava koodi. Ohjelmisto sai laskettua optimointituloksen ja käytetyillä parametreillä saimme yhteensä noin 21% säästöt lastuamisajassa. Täältä voi myös katsoa työkalukohtaisesti. 12 mm työkalulla saimme hieman yli 20% säästöt ja dynaamisessa radassa noin 20% aikasäästöt. Katsotaan seuraavaksi meidän koeajomme tuloksia. Kappale ajettiin Espoon Omnian uudella 5-akselisella Fanuc Robodrill-koneella. Koneen operoinnista vastasi Said, joka toimii koulussa opettajana. Työstettävänä materiaalina oli S355 rakenneteräs. Käytössämme oli Sandvik Coromantin Coromil Dura-sarjan kovametallijyrsimiä. Jokaisen syvyyslastuun ensimmäinen sivulastu ajettiin umpiaineeseen, joten työkalun kontaktikulma on siinä 180 astetta. Tässä näemme ensimmäisen radan ilman optimointia. Kuten videolta hyvin kuulitte, piti ensimmäinen sivulastu aikas pahaa ääntä. Tässä näkyy optimoitu rata. Optimoinnissa käytettiin lastun paksuuden lisäksi kontaktikulmaa säätöparametrina. Kun kontaktikulma ylitti 135 astetta, syöttöä hidastettiin enimmillään 50%. Lisäksi optimoitiin ilmalastut eli siirtymiset syötöllä sivulastusta seuraavaan. Työstöaika tässä radassa lyheni hieman alle 20%. Tässä näemme optimoidun radan koneistuksen. Kuten videolta kuulitte, meni optimoitu rata selvästi paremmin kuin alkuperäinen.
Kuvassa vasemmalla näkyy työkappale, joka on optimoidulla radalla koneistettu, ja oikealla kappale, joka on alkuperäisellä radalla koneistettu. Kuten kuvasta hyvin näkee, ensimmäinen sivulastu on värissyt aika paljon ja pohjan pinnanlaatu on aika lailla kamala. Seuraava rata oli Mastercamin dynaaminen jyrsintä, joka jo lähtökohtaisesti on optimaalisempi työkalulle. Käytimme optimointiin ohjelmiston suosittelemaa 0,045 millin lastun paksuutta. Tästä kuvasta hyvin näkee, kuinka optimointi on nostanut syöttöä ulkopuolisessa työstössä, jotta lastun paksuus pysyisi halutulla tasolla. Eli nämä vaaleanvihreät alueet. Näissä on nostettu syöttöä. Tässä kuvassa tarkastelemme dynaamisen jyrsinnän sisäpuolisia työstövaiheita. Ohjelmisto on hidastanut nurkissa hieman syöttöä, kuten tässä punaisella alueella näkyy. Näin ollen saavutamme halutun 0,045 mm lastun paksuuden myös sisänurkissa. Optimizer on siis erillinen ohjelmistonsa, jolla voimme optimoida jo toimivaksi todettua NC-koodia. Optimoinnin avulla saamme lyhennettyä kappaleiden läpimenoaikaa, pidennettyä työkalujen käyttöikää sekä vähennettyä työkalurikkoja. Optimointi soveltuu sekä jyrsintään että sorvaukseen, pienille ja suurille kappaleille ja koneille. Lisätietoja videon kuvauksen linkistä alta. Palataan seuraavalla videolla.